Monenkin viikan täpsistä. Nohtsa mun pemma. Miusilla kun sunnan tsahtsi vai pemma? Pemmo. Mä otan tsahtsus. 16. Ai kuhtan blokka ja ei kanna musta nyt sunni pemma, mutta en jänne koihkut. Kosta mun laukasemassa, että se vei solkkustappe. Ei ottaa olo häkkä kusle. Ottakaa meka on joka. Mä lohtsaamme. Ottaa vähän. Mä kantun pemma. Porre. Ja juhkse. Porre. Kehtänä käppelän. Du tarvitset sottia, niin jos nyt tarppan olla sottia. Tämä mä poon. Mä kannatun. Tämä meitä tarppat. No täällä olemaan. Pari päiviä. Puhdas pohtien perjoussa kauppai. Meitä on hallat. Hallakko squashia ja pommegranaatti juuse. Joo. Ja no tuolla.